No niin, otettapas tässä semmonen ensipurasu. Ja tämmösen puhelimen tilasin Eivillestä. Eli se on Oukitel K10 000 Max. Ja siihen otin sitten vielä panssarilasi. Mulla on tässä nyt ollut muutaman tunnin käytössä tämä, ja tämä on tosi ihan järreä puhelin. Näkkyni. Jämäkän näköinen ja jämäkän tuntunenkin on, että tämähän painaa 300. Ei, se oli 337 grammaa tämän paino. Elikkä tämähän on niinku tuntuu tavallista puhelinta niinku painavampi. Mutta itse ei niinku häiriä, että minä olen hakenut semmoista puhelinta just, mikä on niinku semmoisen käyttö niinku itse, kun kalastaa ja liikkuu ja pyörii, ja se puhelin saattaa pyöriä milloin missäkin, milloin hangessa, milloin missä, niin tämä puhelin pitää semmoisen käyttö niin olla hyvä ja kestävä, että se ei hajo, jos se kastuu tai muuta. Ja sitten jossain vaiheessa minä tiedän tässä testejä, että upotellaan tätä hankkeen ja vesiastia ja kaikkeen mahdolliseen ja näin, mutta tämä on tämmöistä vähän ensitunnelmata, ja tässä on jonkun tunnin tosiaan käyttänyt tätä ja laittanut nyt sovelluksia tänne, mitä tullut on käytetty ja näin, mutta muuten toimii kaikki hyvin ottaa vasta mitä tekkykin, että ei ole sen puolelle ollut mitään ongelmia. Se on 5.5 tumma Full HD-näyttö. Sormenjälkitunnistin löytyy takko. Sitten tuossa on LED-valo. Ja 32 gigko on sisäinen tallennustila, 3 gigaa muisti. Ja se on iskun kestävä. Tämä runko on iskun kestävä. Lasi ei tietenkään, mutta siinä on nyt panssarilasi mulla lisäys laitettu, niin se suojaa paremmin sitten jos se sattuu tipahtamaan ja osumaan, niin se pitää suojata sitä lasia, että se ei niin herkästi haio, mutta en usko, että semmoista ongelmaa tullut. Pölyn kestävä. Ja sitten liitännät, niin tämähän ei ole tuolla micro-USB:llä, vaan tämä on sillä USB-C:llä on tämä lattaushomma. Se on sillä USB-C, eli GoPro-kamerakin on sillä samalla toimii. Tuota löytyy sitten mikrofoni, 3.5 milliliitäntä yllältä. Sitten tuosta sivusta löytyy, paikka, niin mihin otetaan SIM-kortit ja muistikortit sun muut. 64 gigko se on. 64 gigan kortin pystyy laittamaan ja omaa tallennustilaa oli tosiaan se 32 gigkoa. Jämäkän tuntunen puhelin. Voisi sanoa vähän semmonen niinku äijäpuhelin. Äijäpuhelimesta tää, että on koko ajan näkö. Ja testaillaan tosiaan. Ja nopeilu toimitus, kun tilasin tämä 2 päivää meni. Vai jo 2 päivää, kun tämä tuli. Se tuli sieltä Eeville Suomen varastolta. No nyt minä olen käyttänyt semmoisen, olisinko 3 tuntia räplännyt tätä, asentanut sovelluksia ja sun muita ja mitä nyt on käyttänyt, kun iltalehti lukenut sun muita ja tämmöistä, niin 100% näyttää aku vielä. 100% on jäljellä. Akun kestohan tässä todennäköisesti, että seuraa, katsotaan tässä. Minä tätä käytän tässä päivän pari, niin katsotaan sitten uudestaan, että mikä on tilanne, paljonko siinä on akkua siihen. Mutta ei mitään, näin kuin ja näin tunnelma.